Moikka, mä oon Elmo ja tervetuloa katsomaan mun päivää. Ihan ekana mä sain mun ruuan ja tää oli tosi hyvää. Sitten alkoi mun leikkituokio ja tässä mä leikin tämmöisellä perhoslelulla. Sitten oli päiväunien aika. Sitten oli ruoka-aika. No ei, enhän mä nyt oikeesti syö salaattia. Sitten alkoi mun pesuhetki ennen nukkumaan menoa. Ja sitten mentiin nukkumaan. Mä nukuin tänään melkein koko päivän. Ja kiitos kun sä katsoit tän videon. Sori kun tää oli aika lyhyt, mutta kertokaa jos haluatte lisää tämmösiä Elmon päivävideoita. Ja ois tosi kiva jos sä tilaisit mun kanavan ja tykkäisit tästä videosta. Ja voitte kans ehdottaa videoideoita. Kertokaa vaan mitä videoita te haluaisitte nähdä multa. Niin mä voin ehkä toteuttaa ne. Ja kommentoi tää emoji, jos sä katsoit tän tänne asti. Moikka ja kiitos!